Ja hyvää päivää. 26.4. ajateltiin lähteä käymään Muhoksen Raatotien Enduro-radalla. Ja katsotaan millainen homma tästä tulee. Keliähän on semmonen sopiva kirpsakka, pari astetta lämmintä tällä hetkellä ja tuntuu kuin -2 oli tuossa Ilmatieteen laitoksen sivulla, joten saa nähdä miltä se tuntuu se ajaminen siellä. Moni tulee pienemmällä pyörällä suoraan autolla paikalle, mutta tosi motoristit lähtee moottoripyörällä paikalle ja ajetaan täällä isolla pyörällä sitten se rata ja katsotaan, jos saadaan vaikka testata jotain pienempääkin pyörää yhden kierroksen verran, niin, tai ainakin puolikkaan kierroksen verran. Katsotaan miten kunto riittää. Mutta ei mitään, tervetuloa videolle ja otetaan lisää, kun päästään Raatotien Enduro-radalle. Täällä on, kattokaas nyt, ammattilaiset paikalla. On autoa, kaikkea löytyy. Kun tuutte tänne näin, niin täällä pitää käydä ilmoittautumassa ja sitten ratamaksu, MobilePay, tommosen numeroon ja kertamaksu 10 €. Noin. Oliko tää 300? Joo. Joo. Tässä on Viadopi-nappi ja sitten Acacity-mappi, että Niin. ei sillä hirveä eroa ole. Tää on paljon mukavampi ajaa niinku Raalakin tämä Vietokana. Niin. Mobiili. Se ei samanlainen revi. Joo. Kevyät, jaksaa ajaa paremmin. Joo, eihän tuossa tarvitse niinku semmoista piikkitehoa tarvitse ollakaan. Ei. Tästä se onkin kierrossuunta lähtee. Tuossa on tuo merkki, niin siitähän sen tietää. Tännekö ne meni? Ei näy enää hulluja, ne lähti. Sitten on heti tämmönen helvetin pehmeä, kun keula uppos saman tien. Ei tuu kyllä kovin vauhdikasta kuvaa tästä nyt. Ei. Tai hiki tulee. Ois voinut ottaa saman tien kevyemmälle vaahtotuksen. Nyt ne tulee jo takaisinpäin. On ne kovia. Helvetti. Juho sanoo vielä, että hän ei ala Villen kanssa ajamaan kilpaa. Ja siinä ne nyt kuitenkin peräkanaa vetää täysillä. Vähän oksennusta tulee jo suuhun. Mutta kyllä tää kuitenkin 690 Enduro, niin kyllä täällä Enduro-nimen mukaisesti pitää pystyä ajaa. Ai. Vittu, ettei heti puu. Tämä menikin läpi tästä. Hyvä, kun on puuta vasta ite nojalle. Ei paljon kääntynyt tuossa niinku kevyesti. Kai se tästä menee. Oi saamperi jalkausutun. No vielä paha kun on madallettu jalkatappi. Tän takia no se oikeassa pyörissä on korkeat jalkatappi. Oi saat.
Tästä näin. Oi saatana. Huhhuh. Tässä on vähän pahaa. Tässä on tullut tämmöstä spooria niinku tähän hommaan. Tää vissiin tästä jostain menee. Tää reitti. Vapaa valintainen linja. Täällä melkein vähän tekis mieli pistää isompaa vaihetta. Menee se täällä ykköselläkin. Kuitenkin jonkunlainen vauhti pysyy. Tossa mä menin eksyksiin viimeksi. Nyt mun pitää saada tähän joku vetoavuksi. Mä näen miten tää menee. Tää reitti. Okei, näinpä. Kyllä tässä hiki tulee. Sieltä käynnistyy ja sieltä sammui. Hanskat on ihan litimärät. Kämmenselläkin iot. Mitä? Hei, laita se jalaka tänne, heittää tuolla kummin lurpukalla. Ai niin kun nää on näitä ammattilaisia vehkeitä. Taipuu kun mulla on jalkakaan vittu tästä yli. Joo. Ei osaa sanoa kyllä yhtään. Kyllä tää menee aikasta mukavan tuntuisesti. Hehe. Eri peli. On
On se hieno. Toisten pyörä, niin ei tietenkään ihan uskalla hulluleilla. Oi saatana, kun heti lähtee kehulimaan. Tää oli se paha kohta. Tää alkupätkä on tässä kaikista vaikein. Oi saatana. Ai. Ois se tällaisella aika pikkusen paljon helpompaa. Ja antaa mennä vaan. Mulla on liian pieni vaihe kyllä vieläkin. Vois olla isompi. Mä mietin vaan, että ajanko mä nyt oikeastaan yhtään lujempaa kuin isolla pyörällä. Hauskempaa kyllä. Oli jo heti sen näköistä. Huomaa, että on 3. kierros menossa. Vetää jalkoja ja käsiä apoille ja sitten kaatuu. On se hirveetä rytkettä. Alkaa pikkusen tosiaan laittaa lisää vauhtia, niin se ehkä vähän helpottaa. Tai sitten ei. Vaikea sanoa. Hei. Mutta sen voi sanoa, että kuuma on taas.
Voi saatana. On se hiki. Pappavauhti silti päällä. Pikkusen oksennusta suussa taas kerran. Huonokuntoiset varmasti tietää mitä se tarkoittaa. Yritetty on, mutta ei pysty, ei pääse. Kaikista monttuista mennään. Huono kunto. Teemu se seuraako hailaivaa ja naureskelee tuolla takana, että miten se voisi Antti kunto olla noin huono. Mutta parhaan yritän. Mutta onhan tää huomattavasti kevyempää. Kuitenkin sun ei tarvitse tapella pyörän kanssa, vaan tää pyörä menee kyllä just sinne minne saa sanoa. Kyllä tää on semmonen pyörä, että tällä on niinku mukavaa ajaa. On se hyvä. Vähän pehmeä ehkä. Ite, siis se, mulla tuntuu, että kantapäät raapii välillä maata, kun meni töyssystä, että vittu uskotaanko tästä mennä lujempaa, kun pitää se kaatuakin kerran, että ei hajonnut mikään kai. Joo, niin varmaan tekee, että sullakin, niin jos olisi tapit alempana penkki, niin keventäisi ihan huipulla tähän, kun saa 35 milliä korkeammin. Joo, sais vähän jaloilla kiikku. Nythän se on vähän, kun sä et saa sitä tästä oikein otetta, niin saat vähän niinku silleen roikut siinä. Mutta tosi kiva kone, mä tykkäsin, että on just silleen, että mäkin kakkosella ensin ajoin tuossa alkuun, niin se on sitten niinku aika äkäinen kuitenkin. Että kolmonen oli parempi. Et sillä sä voit antaa kaasua ja se ei hyökkää sille. Niin. Ja sitten kaikki nopeasti. Niin. Joo. Oli kyllä hieno, kiitoksia. Herran jestas. Mä menen juomaan. Onkin helppo tuolla pyörällä. Niin, ei siinä ole mitään. Huhhuh, meikä katsoo, että siellä se nauriskelee takana, ajelee saatana kiinni vieressä. Menitkö viitapiruussa tänään? Tuolla vielä hyvä kyllä siellä yhdessä töyssyssä, kun eka on silleen vähän, että lähti hakemaan tälleen, sit lopuksi jotenkin ihmeesti jalka muljahti tosta tapilta ja sitten sinne kyljelleen. Mä sain koko kierroksen videossa. Joo. Niin siellä tulee se sun kaatuminenkin. Saat hyvää matskua. Mä katsoin, että helketti tuli 690 niin me otin tuo takakaarin, niin kaveri tulee vielä saatana melkein samaa vauhtia itse silleen. Joo. Se on kuskista kiinni. No niin, kuvaillaanpa vähän vielä, kun ammattilaiset vetää. Mulla on nyt nää Basiliski Host jalassa muuten, niin ihan hyvin toimii ventilaatio näissä tosiaan tässä näin. Ja tuolta saat kanssa auki ja tuolta takaakin saa vielä auki, niin saa läpi vedon, niin ihan hyvin toimi. Otetaan tästä vähän se kuvaa, kun se Ville tulee tuolta ja sitten mennään tuolta mäen päältä ottaa tuolta takaluupista kuvaa kanssa. Katsotaan miltä se näyttää se ajo. Oli kyllä eri ketterä pyörä. Varmaan tossa kun ajoin, niin ei tullut paljon sanottua mitään, kun sen verran otti ihan kunnon päälle, mutta tykkäsin kyllä tämmösen ajoon. Ehdottoman hyvä ja tosiaan isolla vaihteella ajoin siinä sillä itse kakkosella alkuun, niin
kolmosella meni sitten paljon rauhallisemmin. Ei tarvinnut jännittää sitä, että se hyökkää kimppu. Mutta katsellaanpa tässä nyt, että kun se tuolta tulee. Tämä on paha kurvi. Tuossa 690 tosiaan kaadui siinä. Tuo menee tosta läpi keula helposti. Ei oo helppoa kevyelläkään pyörällä. Näkyy tuosta mitään. Siellä se Ville menee kovaa vauhtia. Niin, endurot enduroitu ja nyt lähdettiin syömään päin. Tuo Muhoksen kebappipaikkaa ajateltiin mennä. Tällä se saa, jossa kyllä tää 690 on taas sitten niinku aivan ylivoimainen. Jos tuo pienempi on vähän haastavampaa, niin tässä tää on kuningas. Tässä tää on kuningas tää pyörä kyllä ja no on ne varmaan muutkin hyviä. No niin, itellä tuli tietenkin muistikortti täyteen tässä näin eikä saanut loppupätkiä kuvailtua, mutta ei sitä suorita tietä pizzalle voinut mennä, niin käytiin vähän se kartoa vielä ajamassa ja sieltä mentiin vielä toiselle enduroradalle sitten ruuan jälkeen. Siitä pikku pätkä tuossa lopussa myöskin ja ei mitään, oli mahtava päivä ja tosiaan karakeperkeleille kiitoksia vaan pyörän lainasta ja Teemulle paljon kiitoksia näistä videoista, niin ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Se on morjens. Moottori herää, sydän lyö, polut ja hiekkatiet seikkailun kutsuu KTM. 690 RJ, alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailun täällä. Tuuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja soratie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkalaista. ADVC on etsimässä uusia kokemuksia.